Hyvät kansalaiset, medporjare. Minulla on teille viesti kakkosluokkalaisilta, heidän unelmista ja haaveista, harmituksesta kuten Steen iskuu kivikengässä, ja siitä, miten epäreilua on asua Helsingin ja Vantaan rajalla. Olemme iloksenne ja autuudeksenne koonneet myös listoja kauniista ja oudoista sanoista, kuten että koti on saameksi ruoktu, slime on takertuva lima. Mutta tämä runo on myös jalkapallosta, mikroautoista ja muotisuunnittelusta, tästä kovastakin ajasta. Ja koulussa kielletyistä pokekorteista, suloisista dasti- ja lolakoirasta, ällikki äkkiväärän luokasta ja kutkutuksen tutkimuksesta. Tämä on matkahaave Thaimaaseen ja Saimaalle, unelma Somaliasta ja soudusta Niilijärvelle. Tämä on ylistysruno Robloxille, Superkyoradokselle ja sille, kun Mewtwo päätyy raidiin. Tämä on juhlistus ja lakinnosto Ioneille ja IP-kerhoille, pikselihämähäkeille, pitkästelylle, makkaroille ja mahalle edessä, ylistys Testo Utiba Uotsille, Klumeruurille ja Kurpitsalle, Gulalle ja Kykloopeille, Dumareille ja Dahaanille, jänishousuille pukkitappelussa, Slim Shadyille ja Selskaa Paissarelle. Tämä on kiitos opettajille, jotka huolehtivat suuresti. Sellaisille kuin Salla ja Sonja. Ihanille ystäville, niin kuin Max. Tämä on kiitos pikkusiskoille ja pikkuvelille, silloin kun he eivät kilju, sillä it makes you crazy when your sister screams. Tämä on tunnustus hiljaisille hetkille, lukemiselle, pelaamiselle ja peliajalle. Tämä on anomus rajattomalle ruutuajalle. Vetoamme myös omien hevostallien ja itse hevoseksi muuttumisen puolesta. Tämä on unelma välitunnista, jossa kukaan ei jää ulkopuolelle. Ja unelmista puheen ollen, tokaluokkalaiset ovat esittäneet myös, että perheauto olisi Barbie-auto, että Pekka Rinne pistäytyisi, että pääsisi pian uimaan Mäkelän rinteeseen. Ja joku toivoi myös olevansa isona superstjärna ja punk-artisti. Ehdotamme, ettei käsityötunteja peruttaisi, eikä varsinkaan iltapäivän askartelukerhoa, mutta yksimielisesti olemme tulleet tulokseen, että läksyjä emme kannata. At bli en drake, ollappa lohikäärme ja nähdäppä dinosauruksen astuvan aikakellon päälle. Ja osaisipa kirjoittaa yhtä kauniilla käsialalla kuin vieruskaveri Huyen. Allekirjoitamme yhteisesti myös, että vessanpöntöllä voisi istua niin pitkään kuin mahdollista, ja että de alltid snöar, aina sataisi lunta. Oi, kuinka hehkeitä sanoja! Ovat ruusupuskat, bloomar ja kurahousut myös, vaikka ulkohousut hiertävätkin. Kielletään ulkohousut, mutta pidetään kurat, tuhkat, viedään roskat. Ja kuinka kauniisti sointuu sana hehku, joka ympäröi pienet sydämemme, kun rakastamme esimerkiksi kaloja. Hyvät kansalaiset, medborjare, ällikki äkkiväärän luokka ja kutkutuksen tutkijat muistuttavat, että tärkeimpiä asioita heidän arjessa on kiitoksen esittäminen, kiltteys ja nakkisämpylä. Se, kun joku pyytää sydämestään anteeksi. Ja että ikävä on perheen luokse äidin ja isän, murmurin ja farfarin, mummun ja papan ja kavereiden ja pitsan luo. Tähdin, pilvin ja salamoin, toivottakaamme vielä tokaluokkalaisten yhteisestä kynästä. Kunnioittakaa luontoa ja viettäkäämme aikaamme rakkaimpiemme mitä ihanimmassa valossa.